Hyvät IFK:n kannattajat ja tukijat, olemme kauden Veikkausliigakauden 2021 kynnyksellä ja haluaisin sanoa muutaman sanan teille IFK:n tilanteesta ja lähitulevaisuudesta. Valitettavasti olemme edelleen tämän vimmatun covid-taudin kourissa siinä mielessä, että emme pääse vielä ottamaan yleisöä kauden aloitukseen maanantaina 3.5. Olemme kuitenkin saaneet vihjauksia siitä, että kohtapuolin sitä yleisöä sallitaan jossakin määrin ja jossakin muodossa, joten odotan näkeväni teidät kaikki katsomassa kohta. Sitten viime kauden on IFK muuttunut erittäin paljon. Meillä edellinen omistaja lähti myrskyisissä merkeissä ja lainarahoituksen turvin, niin meidän emoseura HIFK Soccer RF otti enemmistön ja vallan HIFK Football AB:ssa. Nyt ollaan rakennettu uutta joukkuetta, uutta kulttuuria ja uutta taloudellista pohjaa tälle toiminnalle kaudelle 21 ja eteenpäin. Jo talvella puhuttiin uusista omistajista ja erilaisista byrokraattisista syistä johtuen niin on kestänyt tähän asti, että pääsemme tuomaan nämä uudet omistajat sisään. Yhtiökokous on nyt kutsuttu kuitenkin koolle torstaille 6. päivä toukokuuta ja siitä lähtee lähtölaukaus tälle uudelle osakeannille, jonka myötä nämä uudet omistajat tulee sisään. Tämä kevät ja talvi on ollut erittäin mielenkiintoinen. On ollut tietysti täysin erilainen viime kauteen verrattuna ja ollaan panostettu paljon joukkueen kulttuuriin, uuteen valmennustiimiin, osittain uusiin pelaajiin, osittain onneksi myös vanhoihin pelaajiin. Ja kupissa menestys on ollut paljon parempaa kuin vuosiin. Odotan innolla Veikkausliigakautta, joka nyt pääsee alkamaan, ja menestystä sielläkin. Taloudellisesti me ollaan vahvistettu meidän myyntiä, me ollaan saatu sponsoreita, uusia sellaisia sisään, ja tietenkin käyty sijoitusneuvotteluja läpi. Nyt on tarkoitus, että Remmiin astuisi mukaan joukko suomalaisia sijoittajia, jotka uskoo IFK:hon ja jotka haluaa olla rakentamassa vahvaa pohjaa IFK:n tulevaisuuteen. Samalla ollaan haluttu tarjota mahdollisuus myös kaikille muille, sekä nykyisille omistajille että muillekin, tulla mukaan IFK:n taustajoukkoihin. Nämä viimeiset viikot maailmanlaajuisessa futiksessa on osoittanut Superliiga-kokeilut ja muut, että jalkapallo kuuluu kannattajille ja seurat kuuluu kannattajille. Ja mä puhun nyt kannattajista, niin tarkoitan sekä meidän uskollisia ultrafaneja, jotka on pyörinyt joukkueen mukana pidemmän aikaa ja jotka aina laulaa ja huutaa Klakkenissa. Te olette erittäin arvokkaita. Mutta samalla tarkoitan IFK:n kannattajille myös kaikkia niitä muita henkilöitä, jotka ei ehkä koe kuuluvansa Klakkeniin, mutta jotka kannattavat ja ovat aina kannattaneet tai ovat vastikään siirtyneet kannattamaan Rödaa ja haluavat olla mukana tässä tarinassa tulevaisuudessa. Tämä vuosi ja alkuvuosi on osoittanut mun mielestä, että aika vaatimattomalla budjetilla voidaan rakentaa toimiva joukkue, voidaan rakentaa uutta kulttuuria. Olemme yrittäneet oppia viime vuosien sekä hyvistä että huonoista asioista. Selvä on, että IFK:ssa tullaan tekemään pelaajakauppoja tulevaisuudessa. Ollaan opittu enemmän kansainvälisestä transferbisneksestä, vaikka loppukädessä pelaajakaupat, mitä oli pöydällä, eivät toteutuneetkaan. Kuitenkin näen selkeästi, että sekä pelaajakaupoissa että tässä uudistuneessa UEFA Conference Leagueissa on taloudellisesti mielenkiintoisia elementtejä meillekin. Näitä ei voi varmaan budjetoida yhdelle tietylle vuodelle, mutta jos muutaman vuoden keskiarvolla ei saada mitään eurotuloja
eikä mitään pelaajakauppatuloja, niin tehdään kyllä jotain väärin. Nyt jo keväällä olen huomannut, että pelaajamarkkinat on taas elpymässä. Kyselyitä tulee, kiinnostusta on ollut meidän pelaajista ja toivottavasti saadaan sekä hyviä pelaajia pysymään meillä, lupaavia pelaajia kasvamaan meillä, että menestyviä pelaajia eteenpäin ulkomaille, koska se tuo meille uusia tulonlähteitä ja tuo meille myös tulevaisuudessa hyviä pelaajia, jotka haluaa kehittyä ja kasvaa täällä. Nyt tosiaan toukokuussa alkaa osakeanti, jossa mukaan tulee joukko sijoittajia vähän isommalla henkilökohtaisella panostuksella ja tarjoamme myös mahdollisuuden tulla pienemmällä panoksella mukaan. Moni teistä nykyisistä omistajista toivoivat tai toivoitte, että saisitte vahvistaa omistusta ja tulla mukaan tähän toiseen tai onko peräti kolmanteen kierrokseen. Mä näen IFK:n tulevaisuuden valoisana, paljon parempana kuin vuosi sitten ja tästä voi ja tuleekin varmaan hyvin mielenkiintoinen kausi. Toivottavasti IFK pystyy tämän osakeannin ja muun uuden omistajajoukon tuoman rahoituksen ja osaamisen verkostojen muun työskennellyn kautta kasvamaan entistä vahvemmaksi ja saamaan taloutensa tasapainoon, saamaan kentillä menestystä ja toivottavasti myös olosuhteisiin parannuksia. Kiitos siitä, että tuet IFK:ta, että olet ollut matkassa mukana. Tervetuloa mukaan kaikille uusille kannattajille, jotka eivät vielä ole löytäneet katsomoon tai meidän taustajoukkojen osaksi. IFK:han mahtuu. IFK on mahtava yhteisö, jossa jokainen on arvokas. Ja toivotan siksi kaikki tervetulleeksi mukaan tähän mahtavaan jengiin. Vi ses.